Vittu onks sulla ees? Joo. Vittu pistä harattu. Hei vittu ei voi peskä. Vittu ei saas paljon vielä vittu. Tehdään niin kuin Hannu aina vaan. Mennä kappeen rööki polttamaan vittu. Nyt energiaa tarvitaan, mennä kauppaan juomaa ostamaan. Energiaa, yes. Energiaa, yes. Energiaa, yes. Energiaa, yes. Voi vittu, mä otan damagea, mulla on kauheen nälkä. Älä ragee, mennä kepul. Sen jälkeen ois pidetty yhdellä hepul. Siellä on makeet siideri, vedetään sitä 2 tölkkiä. Toivottavasti ei äiti huomaa, sen jälkeen ois vaikea päästä juomaan. Energiaa.